Ja kuolin. Joo. Ei tässä tuu. Ei tuu mitään. Ei sitä tule hätkää eikä paskaa. Yksi kuolema, kun on opottaa. Mä oon saaneen pois sinne laivasta. Että laiva on jossain ihan hevohelvetissä. No, me en edes tiedä mihin ne on seilannut. Vittu! Pääse ees tähän laivaan kun ne... Ei mitään. Ei mitään. Niin, kyllähän vittu. Joo, siis me ollaan niin upottu. Aha. Kävelmä tilaisuus hyväkseen tehdä jotain muuta jäännä. Paskiaset räjättivät 10 kekkiä kerralla sitten. On siis... On kyllä... On kyllä vitu tylsä. Jos sanoo, että on... Se on kiva, kun yks pikkunen nipasu skeletonilta, niin... Kapu, se siitä. Mitä nipasuja, se siitä. Ne tipasu ja kabum! Se siitä! Aha. Mä en puhuta pääse eteenpä. Niin, sitten tässä tää laiva... Aha, okei. Okay. Captain tällä nopea kyllä se crew. Mhm. Otahan hetkonen. Aha. Oh shit! Liity. Sitten missä se on se? Kekkimies, se kaiken ties. Ei tiedä minne johtaa tie. Sille jännä, että ne jäi tolle vahtinaan, vaikka me ei oltais aika mitenkään enää laivaa. Niin kato, kun me pitkin oman laivan vaan menemään eteenpäin ja tota... Ai täällä oli toinenkin tukkaamassa. Voi luoja. Okei, okay, eikö se ole vielä opet... Ai niin missä? Täällä Burning Bladeissa. Ei jää. Vieläkö sulla on? Sillä on sama idea kuin minulla. Eikö minä löysin sen? Sille tuli vähän kiire. Taas nähdä pääsinkö mie siihen. Ei sun tarvitse päätä. Cosplay settings will not permit you to join this crew. Omiaan taas. Onko täällä mun jossain vielä skeleet? Mulla on siis ihan oikein nää. Joo. Asetukset. Yritä kiltan kautta taas. Mites se tapahtuu? Mielin, että tota, siihen tota, takaisin niinku playoffiin ja jos siellä on kilta ja sitten siellä on sellaisen oman chipin, eli tulee tänne. Mhm. Where is the darn skeleton? Okei, elikkä play. Itä asiassa älä tuu vielä. Oko? Ei jumalauta. Ei...
Vittu, tuolla oli saatanut yhden semmosen lankun alla. Niinku polun. Alla oli vittu skeletoni ja se oli vielä kekkiskeletoni, niin... Hyvä, että en astunut sen päälle, perhana. Jos kerkeet, laita screen jako. Joo. Tää laiva jo narisee. Ei tarvitse kovin montaa tälliä, että tää on tällaisella. Jaa. Missä se toinen on? Se oli. Aa. Missä tän? En tiedä missä se nyt. Niin kerkeä se lähtee. Jep. Ei vittu mitä ovella piilo. Eikä ooki. Ei oo mitenkään nähä sua. Ei niin. Mä meinasin, että kun me on nyt soolona. Niin tota... Me voin käydä valtaamassa tätä sillä sekunnilla, kun tää välähtää. Ja me vaan menen sen äkkiä vaan pallottamaan pois. Täällä on kyllä nyt yllättävän tyhjä. Ja siellä voit kato, hypätä tähän kyyttiin silloin tota, se on oma sieltä... Tuota, kiltaklubin jutun kautta. Joo. Siis... Mä vähän veikkaan, että täällä on kyllä vaan nyt tota, pelkästään saakeli... Tää meidän allianssipaatti ja toi joku on napannut Burning Bladein. Tää on kyllä saatanan tyhjää. Nyt tulee seulaa, saatan. Aha, nyt se tuli se edellinen potki. Näkemin varmaan myymässä se Fortune Chestin poikkein. Nyt tuli tänne. Jos. Niin, joo, siinähän se. Nyt mä ampuu toisia. Niin, nyt mä ampuu toisia. Onni. Mitä vittua? Nouse nyt vitun ankkuri. Ai helvet. Siellä on kukka erikää. Toinen. Jälle vetin kordaa. Jaa, ja se jäi. Nice. Haa, ylös. Sitä on ihan vitun tyhjä selvä. On saa ihan kaikissa rauhassa tehdä Fort of the Dampin, että täällä. En valita. Tosi kekkien kannalta tämmöinen vähän päälailleen. Kaikki räjää. Toi
joinata. Koitaa joinata. Tulee ruokka. Ei. Äkkiä hakemaan. Oi vittu! Ah, en mie voi. Noissa on noin merkit, että noin punaiset merkit ja... Tähän tää sekoilee nyt. Mä luulin, että mun DNA-netti on hitun loistava. Tulehan luna, siitä kuullaan nyt. Ja tuuli on mun myötä. Onks se yksyks karkuja niin jotakun? Kaukana ette saa vittu tettene. Onks sää karkuun juoksemasta jotain? Joo! Kun se valtasi Burning Bladein. Niin valtasi Burning Bladein vittu kaikkien nenää eestä. Siellä oli vittu kolme laivaa. Se periaatteessa on antanut niistä riittareita upottaa sen. Vittu kyllä me jos me nyt siitä lähetään, että jos te viette multa chestin nenää eestä plus tuo Upotatte laivan, saatana, niin tuota, kyllä me nyt siitä lähetään, että tota... Takaisin maksuna aika. Kyllä mä tästä nyt jotain otan. Tää väittää edelleen näitä. Yritettekö sanota niistä tota... mitä tää? No, eka tätä killan kautta, mutta joo. Se väittää, että siihen ei piti joinaa. Okei. Okay. Ja sitten me yritän niinku siun kautta peliin päästä, mutta se väittää niitä crossplay-settingit on niin ihan perseestä, vaikka ei oikeesti oo. Mistähän nyt johtuu, että minä en pysty pelaamaan ollenkaan? Niin on killan kautta täällä on cross-banana, fuse, chronicles ja sharing options. Se ei oikein auta minun kumpikkaan. Miten mahdollista, että minä pääsin mun oman laivaan? Jaa... Joik! That's mine! Hirveä käkätys! Nice! No niin, jes! Nyt ne on tulossa tänne! Hyvä sie! This is how we do it. Vittu raukka.